Tervetuloa, olen vietnamilainen. Tämä video on kuinka tehdä vietnamilainen nuudeli pho. Ensimmäinen menen kaupan ja ostan ainesosia. Riisinuudeli, kanankoipiriisi, naudanpastopaisti, viisi pepper ja chef, musta pippuri kokonainen, korianteri kokonainen, kaneli kokonainen ja tähtiännis kokonainen, kalakastike, suolaa ja sokeria, sipulinippu ja punainen sipulia. Ja nyt ainesosia on valmista. Ensimmäinen laittaa ja sekoittaa pippuria kokonainen, korianteri kokonainen, kaneli kokonainen ja tähtiannis kokonainen. Sekoitan noin 5 minuuttia. Laitan puoli naudanlihaa, kananlihaa ja lisävesiä. Laita motesta pussin ja pudottaa kattilaan. Se on parempi, jos laittaa ikinväri kokonainen. Sitten keitä noin 2 tuntia. Kun odotan, leikkaa sipulin ja lihan. Laita suolaa, sokeria ja kalakastikea. Sitten laita kaikki kuuhun. Ja ruoka on valmista. Nyt maistamaan. Kiitos kun katsoit videoni. Muista tykätä ja tilata YouTube-kanavani. Kiitos ja hei hei!